Katsotaanpa tänään, mitä kaikkia värejä Utualaukuista löytyy. Tämmönen kaunis violetti, keltainen, tämmönen upea viininpunainen, hiekan ruskea, poltettu oranssi, sininen, vaalean vihreä tai tämmönen minttu, koralli, daalia, harmaa, tosi tumma sininen, tämmönen oikein kirkas punainen, bacon harmaa, vaalea roosa, metsän vihreä, musta, sitten tämmönen todella kaunis syvempi ruskea, tämmönen veden vihreä, tää väri on saatavilla ainoastaan Sievishopista, klassinen ruskea, kaunis syvä vihreä. Tervetuloa tutustumaan Utualaukkujen värikkäiseen valikoimaan. www.sievishop.fi